koskaan taas tällaistakään ennemmin tehnyt, että tänne kameralle pälätellään johonkin tyhmiin storeihin, mutta tehdään sekin nyt. Niin nyt jo tuntuu, kun olisi joku Armani jostain matkailuohjelmasta. Mutta jos näitte ton äskeisen tarinan, niin vuonna 1961 on ollut sellainen tilanne, että USA ja Neuvostoliiton välit on mennyt hyvinkin kireelle ja Neuvostoliitto on ajanut omat tankkinsa ja USA on ajanut omat tankkinsa. Eli USAn tankit oli tuolla ton Checkpoint Charlien tuolla puolella ja Neuvostoliiton tankit oli tässä suurin piirtein missä mä oon nytte. Ja ne on 16 tuntia ollut pattitilanteessa, että ne on vaan tuijotellut toisiaan, tankkien piiput toisiaan näyttäen, mutta onneksi tilanne ei taaskaan eskaloitunut miksikään sen ihmeellisemmäksi, mutta huikeeta olla tällaisellakin mestalla taas. Huhhuh.